Eli moikka taas kaikille Metsäjulla ja tervetuloa uuden videon pari. Tänään pelataan Stovlen parasta eventtiä ikinä ja kattokaappa. Tässä me feilattiin toi, niin tossa on tollanen ability tuolla oikeassa alussa näkyy, nyt ei voida käyttää sitä hetkeä. Mut sit toi niinku seivaa meidät, jos me ollaan nyt kuolemas. Niin et se niinku... Niin se niinku heittää meidät tolleen... Tänne takas tänne mappiin. Saadaan se kohta tuolta takas, kun feilattiin se eka. Kokeillaan nyt glutchi. Ei ois edes tarvinnut käyttää, mut... Siis nyt näette miten se niinku toimii, eli jos me ollaan tuolla alhaalla ja ollaan kuolemassa, niin me voidaan käyttää tää, että me päästään tänne ylös takas. Tää on aika OP, mä oon miettinyt, että jos tän mä voisin ostaa tän ehkä niinku... Nyt niinku... Niin, et vois ostaa tän. Pääsis sinne 100 veiviin siinä Endless-prosessissa nopeammin ja sais sen videon julkaistua joskus. Ees. Jos tässä pystyisi giftaamaan, niin se olisi paljon helpompaa, mutta kun ei jumalausi pysty giftaamaan, niin nyt on vähän huono tilanne, mutta joo, mä oon miettinyt, että tän vois ostaa niinku tän emoten ihan itselle, ei kun abilitasin niinku ihan itselleen niinku oikeeseen, ei tarvitse sitä eventtiä, koska tää eventti on joku päivän vaan enää. Videon kuvaushetkellä, mutta videon julkaisuhetkellä sit on sen poistumisesta on mennyt varmaan yli viikko jo. Mutta joo, nice. Ihan hyvin menee, siis tää on kaikki V kaikki. Eli nyt jos me niinku vaan kuollaan, niin ei me kyllä voida kuolla. Jos boteille kuoltais, niin nice, ja takas peliin, noin. Meppä sä nyt sinne, no niin siellä. On niin enää finaalikolmikko. Ja te jäätte tähän toivottavasti. Ei, mitä? Mä olisin se kuollut. Nyt tähän voidaan kokeilla taas abilitasia vetää. Tuleeko tuohon heti toinen perä? Ei tää jossain. Onko nice? Tai ei tarvii välttis vetää edes abilitasia, kun ollaan niin hyvin. Noin. Mutta joo, rankedia mä en niinku hirveästi tykkää pelata. Mä muistan, mä olin silloin joskus championilla. Mitä mä yritin tehdä tosta? En mä edes tiedä, mitä mä yritin niinku... Mihin on ballfyäkki? Mä en tiedä, mitä mä yritin tosta, mut joo. Mitäs tulee passista? Nice. 1500 tuosta jurmaa.